Morjens vaan, rakas opiskelija siellä kotonassasi, tai laiturin päässä, tai missä ikinä oletkin, ja tervetuloa Bilsan viitoskurssille keskustelemaan DNA-replikaatiosta, eli siitä, millä tavalla solut kopioivat DNAta. Ja me lähestytään tätä kyseistä asiaa nyt oikeastaan kolmella eri tasolla. Ensin vähän yleisemmin ja sitten pikkuhiljaa yksityiskohtaisemmin niin, että lopussa sitten tulee esille suorastaan se proteiinikoneisto, joka tätä touhua loppujen lopuksi ohjaa. Kyse on siitä, että kun maailmaan putkahtaa solu, niin sehän tulee edellisistä soluista sillä tavalla, että ne ovat jakautuneet. Ja paitsi että jokainen uusi yksilö on joskus nuori, niin myöskin solut ovat nuoria. Ja tällaisen nuoren solun tumassa noi kromosomit näyttäytyvät tällaisina pötkylöinä, joissa on tällainen proteiinikertymä nimeltä sentromeeri. Se ei suinkaan ole aina tuolla kromosomin keskikohdassa, pannaan tuohon vaikka pari muuta kromosomia, joissa se on vähän tuolta keskikohdasta sivussa. Se voi olla hyvinkin lähellä kromosomin päätä, kuten vaikkapa ihmisen Y-kromosomissa. Mutta periaate on tämä. Ja nyt kun solu tuossa vähän vanhenee, niin se rakentaa kaikista kromosomeistaan kopion. Sehän on hirveän tärkeätä solun jakautumisen takia, että kaikista solussa olevista geeneistä tehdään kopsut, jotta sitten solun tuottamiin tytärsoluihinkin tulisi kaikki ne geenit, mitä tarvitaan. Ja nyt kun näistä kromosomeista tehdään solussa kopiot, niin ne kromosomit näyttävät hetken aikaa sitten tämmöisiltä nelilatvaisilta. Siellä on näitä kromatideja nyt jokaisessa kromosomissa sitten neljä. Tämä on nyt siis tällainen jakautumisvalmis solu, ja se, että se on jakautumisvalmis, näkyy noiden kromosomien rakenteesta. Näitä kromosomin eri inkarnaatioita, jos nyt tämmöistä hienoa sanaa voisi käyttää, kutsutaan S-kromosomeiksi tässä nuoressa solussa. Tämä kirjain S tulee sanasta single, pannaan se tohon, eli sinkku. Ja sitten täällä jakautumisvalmiissa solussa, kun jokaisesta kromosomista on tehty kopiot, niitä kutsutaan D-kromosomeiksi. Ja tuo D-kirjain tulee sanasta double, eli tupla. On hyvä kuitenkin muistaa, että tällainen double-kromosomikin on vain yksi kromosomi. Mä voisin tuosta nyt vaikka kehystää tuolla tavalla, että tuossa on yksi kromosomi. Se nyt vain on tämmöinen D-kromosomi, eli double-kromosomi. Samalla tavalla kuin täällä tuohon vaaleanpunaisella kehystettynä on yksi kromosomi. Tämä yksi kromosomi nyt on vain tällainen S-kromosomi. Kun solu jakautuu, niin silloin nuo kromosomien kopiot sitten kiskotaan eroon toisistaan ja tuloksena on kaksi nuorta solua. Ja jokaiseen nuoreen soluun tulee sitten näiden double-kromosomien puolikkaat, jos tuommoista ilmaisua voisi käyttää. Eli tuohon voisi vetää punaisella tuollaisen leikkaa tästä viivan. Se halkaistaan tämmöinen double-kromosomi niin, että tuo sentromeerikohtakin halkeaa. Ne on semmoiset kuin sukkularihmat siellä jakautuvassa tumassa, jotka sen kromosomi halkaisee. Ja näin tuosta kromosomista tulee yksi S-vaiheinen kopio toiseen tytärsoluun, ja se toinen S-vaiheinen kopio päätyy toiseen tytärsoluun. Ja kaikille näille muillekin kromosomeille, mitkä siinä kulloisessakin solussa sitten ovat, tapahtuu samalla tavalla, ja niin tänne sitten tulee tänne tytärsoluihin niistä alkuperäisistä kromosomeista tällaiset S-vaiheiset kopiot, noin olevinaan niitä sentromeerikohtia. Ja nyt taas nämä solut voivat hetken nauttia nuoruudestaan, kunnes sitten niidenkin on aika taas tehdä noista kromosomeistaan
double-vaiheiset, jotta solut voivat jakautua. Tämä on se perussyy, minkä takia DNAta kopioidaan. Miksi tehdään todellakin replikoita, eli kopioita? DNAn replikoituminen on tämä homma. Englanniksi sitä käytetään tällaista nimitystä kuin DNA replication. Pannaan sekin tuohon hienosti. Et jos tuommoinen sana tulee vastaan, niin se on sitten tätä puuhastelua. Seuraavaksi tarkastellaan tätä kromosomin kopioitumista sitten ihan näin yhtä pykälää tarkemmin. Jos ajattelemme, että meillä on sentromerikohta ja siitä lähtee tänne paperin yläreunaa kohden vaikka tällainen emäsjärjestys ja sitten paperin alareunaa kohden lähtee vaikka tällainen emäsjärjestys. Keskellä siis sentromerikohta, täällä kromosomin toinen käsivarsi ja tuolla toinen. Ja tässä upeasti on kysymyksessä nyt sitten tämmöinen S-kromosomi, vaan tuohon vaan S-krom. Niin kun solu valmistautuu jakautumiseen ja tekee kopion näistä käsivarsista, niin siinä voimme kuvitella tilanteen, jossa näiden emästen väliset sidokset hetkeksi avautuvat. Tänne tulee yksijuosteiset DNA-molekyylin puolikkaat, joissa on nämä äsken mainitut emäkset. Ikään kuin se emästen vetoketjusidos siinä hetkeksi avautuu. Näiden yksijuosteisten DNA-molekyylien kimppuun käy proteiini nimeltä DNA-polymeraasi, eli DNAn rakentaja, joka ottaa tuolla tumassa vapaina olevia nukleotideja, siis niitä molekyylejä, joissa on aina sokerifosfaatti ja emäs, nämä on niitä nukleotideja, ja kiinnittelee niitä näiden vastapariksi emästen pariutumissäännön mukaan. Ensinnäkin tässä on kyseessä DNA-pariutuminen, ja jos toisella puolella on adeniini, sen vastapariksi tulee tymiini, ja jos toisella puolella on guaniini, sen vastapariksi tulee aina sytosiini. Jos sovellamme tuota tietoa tähän, niin DNA-polymeraasi kun huomaa, että täällä on tymiini, täällä yksijuosteisessa DNAssa, niin vastapariksi tulee adeniini. Kun se huomaa, että siellä on adeniini, vastapariksi tulee tymiini ja niin edelleen. Tästä syntyy nyt siis yksi tämmöinen kromosomin käsivarsi. Ja kun täällä toisenkin puolikkaan kimpussa sitten DNA-polymeraasi käy nuuhkimassa, että jaha, mitä semäksiä siellä on, niin niiden perusteella se taikoo tuonnekin sitten vastapariksi tämän punaisella merkityn DNA-juosteen. Ja näille kaikille neljälle käsivarrelle se tekee saman tempun. Ja näin on syntynyt hienosti tuollainen double-vaiheinen kromosomi, toisin sanoen nyt se solu, sen jälkeen kun kaikista kromosomeista on tehty D-kromosomeja, on valmis jakautumaan. Sen jakautumisen aikanahan käy niin, että nämä halkaistaan nämä kromosomit, jopa tuo sentromeerikohtakin halkeaa sukkularihmojen kiristyessä. Ja näin tuloksena sitten on kaksi S-vaiheista kromosomia. Mä tämän toisen joudun täällä piirtämään nyt vähän tänne ikään kuin paperin sivuun, kun mä tuohon virittelin tuon nukleotidin perusrakenteen. Mutta ajatuksena on se, että tänne tulee tämä toinen kopio. Olkoon se nyt vaikka tämä tässä. Miten mä sen, jos mä paan vaikka näin, että tämä puolikas kertyy tänne ja sitten tuo tuolla puolen oleva puolikas piirretään sitten tänne. Mä laitan sen nyt hienosti näkyviin, että sielläkin on sitten tuo sentromeerikohta. Ja sieltä lähtee nämä emäkset A, T ja C. C, C ja A. Ja punaisella pannaan sitten nämä taiteilijan myöhäisvaiheen tuotantona syntyvät emäsjärjestykset. Näin, tuossa on tuo vasemmanpuoleinen kromosomin kopio,
hienosti valmiina tolla lailla. Ja sitten tämä oikeanpuoleinen osa tästä kromosomista niin tulisi tänne tuolla lailla. Ja vedetään nyt siihen vielä tuonnekin ikään kuin tämän kromosomin kromatidin nämä reunat näkyviin. Tässä on nyt se vinha piirre, että mitään kromosomia ei koskaan kopioida alusta loppuun saakka uutena, vaan jokaisesta kromosomista aina toinen juoste, jokaisesta käsivarresta, on sitä alkuperäistä mallina toiminutta juostetta. Tähän siis vihreällä merkittynä. Tässä on se hyvä puoli, että silloin tuollaiset geenivirheet eivät useinkaan ole niin dramaattisia kuin mitä ne helposti muuten olisivat. Aina siellä on todella sitä aitoa ja alkuperäistä, se toinen puolikas tästä uudesta kromosomista. Ja tämänkaltaisesta kopioimisesta käytetään nimitystä semikonservatiivinen kopioiminen. Tämä on suomeksi siis puolisäilyttävä, semikonservatiivinen kopioiminen. Suomen semikonservatiivinen puolue. Tässähän on kyseessä nukleotidiketju, jossa on peräkkäin sitten aina näitä sokerifosfaattimolekyylejä, ja aina siitä sokerista fosfaatin ohella roikkuu sivulle päin myöskin emäs. Pannaan tähän näkyviin vielä nämä sokerifosfaatti. Tämä on ikään kuin se DNA-juosteen selkäranka. Ja sitten täällä on näitä emäksiä. Mä pannaan tähän nyt vaikka joku tämmöisen, pannaan nyt ATC-geeniin, on kaikki emäkset hienosti esitettyinä. Tällainen DNA-juoste oikeasti sisältää eräänlaisen suunnan. Ja sitä suuntaa kutsutaan 3,5-suunnaksi. Mä laitan sen tähän näkyviin, että jos ihmettelet vaikkapa meidän verkkomateriaaleissa tällaista ilmaisua, että mikä hiivatti tämä on tämä 3,5-suunta, näin se merkitään tällaisella nuolella, niin se on sellainen asia, että yksijuosteisessa DNAssa, kun täällä on näitä nukleotideja, tuossa yksi ja tuossa toinen nukleotidi ja tuossa kolmas ja tuossa neljäs, niin tätä juosteen päätä, johon fosfaatti osoittaa, merkitään juosteen 5-pääksi, ja vastaavasti tuota päätä, johon sokeri osoittaa, kutsutaan DNA-juosteen 3-pääksi. Ja tämä on helppo muistaa siitä, että tuo fosfaatti osoittaa 5-suuntaan. Eräs tällainen hyvin tuntemani henkilö on keksinyt tämmöisen hauskan muistisäännön. Hauskuus on tässä tietysti nyt lainausmerkeissä. Mutta kuitenkin fosfaatti osoittaa 5-suuntaan, siitä se on helppo muistaa. DNA-replikaation osalta tämä seikka on perin juurin kiinnostava tavalla, jonka paljastan hetken päästä, mutta tässä tilanne on oikeasti tällaisessa DNA-molekyylissä se, että jos toisessa juosteessa 3,5-suunta on tuolta paperin yläreunasta alaspäin, niin sen vastaparina olevassa yksöisjuosteessa 5-pää, fosfaattipää on tuolla ja 3-pää täällä. Pannaanpa tuohon vielä hienosti emästen pariutumissäännön mukaisesti noikin näkösällä. Täällä siis nämä nukleotidit ovat tuolla lailla. Ja 3,5-suunta on vastakkainen. Näitä DNA-juosteita kutsutaankin vastakkaissuuntaisiksi. Ne on yhdensuuntaiset, mutta niiden suunnat on päinvastaiset. Tällä 3,5-suunnalla on merkittäviä seurausilmiöitä tuolla solutasolla. Kun solu tekee noista kromosomin käsivarsista kopioita, leikitäänpäs nyt vaikka sillain, että meillä olisi tuolla sentromeerikohta. Ja täältä sentromeerikohdasta lähtee nyt sitten upeasti tuollainen DNA-tikapuu, eli siis kaksijuosteinen DNA-molekyyli tänne kohti koillista paperin oikeata ylänurkkaa, ja sitten sitä sentromerikohdasta tietysti menee myöskin kromosomin toinen käsivarsi tonne, ja nyt tämä on tämmöinen S-vaiheinen kromosomi tässä.
niin kuin totesimme, niin silloin kun tehdään kromosomista kopiota, niin nämä DNA-emäkset irtautuvat toisistaan ja sitten niiden emästen kimppuun tästä eteenpäin käyvät nuo proteiinit, joiden nimi on DNA-polymeraasi, eli DNA-rakentaja. Tässä olisi nyt näiden emästen välinen vetskari avautunut. No, jos ajattelemme nyt tätä 3,5-suuntaa asiaa, niin tuolla paperin yläreunassa olevassa juosteessa voisi olla 3,5-suunta tuolla ja sitten 5,5-suunta taas täällä paperin alareunassa päin. Ja jos tuossa 3,5-suunta on noin, niin tässä alemmassa puolikkaassa sehän kulkee sitten juuri tietysti päinvastoin. Nyt tuolla DNA-polymeraasilla on pari jännää piirrettä. Mä laitan tuon kuvan tuossa hetkeksi sivuun. Ensimmäinen jännä piirre on se, että DNA-polymeraasi ei pysty rakentamaan vastapariksi tulevaa juostetta tällaiselle yksijuosteiselle DNA-molekyylille ikään kuin tyhjästä. Tuommoisen juosteen kimpussa se on täysin neuvoton. Mutta jos DNAssa on pieni kaksijuosteinen pätkä jossakin, pannaan tähän vaikka alkuun, että siinä olisi tommonen kaksijuosteinen aluke, niin DNA-polymeraasi pystyy jatkamaan tällaista. Tämä toimii sille vähän niin kuin vauhtiratana, että tosta eteenpäin, leikitä tämä pallo olisi DNA-polymeraasi, niin tuosta eteenpäin se rupeisi kyllä hienosti raksuttamaan ja pystyisi jatkamaan tällaista jonkun aloittamaa kopiointityötä. Kun solussa tehdään kromosomeista kopioita, niin siellä tarvitaan myöskin tällaisia vauhtiratoja. Ja ne rakentaa tuota DNA-polymeraasia silmällä pitäen eräs toinen proteiini. Ja se on nyt sitten sellainen proteiini kuin primaasi. Ja tämä primaasi-sana tulee siitä, että se on proteiini, joka rakentaa primerin, eli alukkeen. Tämä on tietysti englantia alun perin, primer, se pitäisi tietysti englanniksi kirjoittaa, mutta kun tässä nyt suomea puhutaan, niin menkööt näin, primer, aluke. Ja tämä aluke, joka tuonne rakennetaan silloin, kun kromosomeja kopioidaan, tehdään ihme ja kumma, kuulkaapas tai kuulepas, RNAsta. DNA-polymeraasi tarvitsee siis apulaiseksi tällaisen proteiinin kuin primaasin, joka rakentaa RNA-primerin. Ja tässä se primeri olisi nyt tämä TAGG. Primaasin lisäksi tuohon kopioimiseen tarvitaan itse asiassa apua vähän muutakin proteiineilta. Ja minäpä sen tässä nyt sitten sen asian tuon vielä esille, mutta katsotaan tätä meidän upeata hienoa kuvaa. Mä otan vaikka taas tuolta tuollaisen punaisen kynän. DNA-polymeraasille nyt sitten rakentaa hienosti primaasi RNAsta muutaman tällaisen nukleotidin mittaisen vauhtiradan esimerkiksi tuolla kuvan yläreunassa. Ja DNA-polymeraasi jatkaa tätä työtä. DNA-polymeraasilla on semmoinen hauska rajoite tässä kopioimishommassaan, että se pystyy kopioimaan tätä mallijuostetta lukemaan sitä vain suunnassa 3,5. Se on vähän niin kuin joku autonkorjaajan räikkäavain, joka ottaa kiinni vaan toiseen suuntaan ja päästää sitten niin kuin tyhjää vastakkaiseen suuntaan. Toisin sanoen, kun nyt täällä DNA-polymeraasi alkaa tätä vetoketjun ylempää puolikasta kopioimaan, niin se aloittaa täältä kuvan oikeasta laidasta, kunhan sille vaan primaasi on tehnyt vauhtiradan ja se rupeaa rakentamaan hienosti tätä DNA-polymeraasia. Kopiota tähän suuntaan, nuolen osoittamaan suuntaan. Tätä DNAn vetoketjua avaa eräät proteiinit, joiden nimi on helikaasi. Ne ovat saaneet nimensä siitä, että tämä DNAn kaksoiskierre on double helix englanniksi, eli tupla helix kaksoiskierre, ja helikaasi tietenkin on proteiini, joka avaa tuollaisen heliksin. Ja sitä mukaan, kun tässä nyt tämä vetoketju sitten avautuu tänne, niin DNA-polymeraasi pystyy rakentamaan aina lisää näitä
emäspareja niille yksijuosteisen DNA on orvoille emäksille. No nyt tämän alemman juosteen osalta tässä tilanne on hiukan ongelmallisempi, koska tässä kolmepilkkusuunta onkin nyt tällä kuvan vasemmassa reunassa. Tämä on kolmepilkkusuunta täällä ja viisipilkku on tuolla. Toisin sanoen, kun ajattelemme sitä DNA-polymeraasipoloista, niin esimerkiksi vaikkapa täällä ihan kuvan oikeassa reunassa voimme ajatella, että silloin kun tämä vetoketju oli avautunut vain tähän saakka, niin primaasi rakensi hienosti tänne vauhtiradan, primerin, jota DNA-polymeraasi pystyi mukavasti sitten jatkamaan lukemalla tätä mallijuostetta pienemmästä numerosta isompaan päin. Eli 3,5 suunnassa se rakenteli tässä aina liitti uusia nukleotideja tänne perään. Kun DNA-polymeraasi oli saanut tälle vauhtiradalle rakennettua jatkoa, niin vilkaistessaan selkänsä taakse se havaitsi, että voi hiivatti, täällähän on tämä vetoketju avautunut nyt vain entistä pitemmälle. Ja siitä kohdasta, mihin se silloin oli jakautunut, oli jälleen sitten primaasi käynyt pykäämässä pienen vauhtiradan, jota jälleen sitten DNA-polymeraasi pystyi jatkamaan täällä lukemalla mallijuostetta 3,5 suuntaan. Ja taas kun se saa tämän valmiiksi, se kääntäessään selkänsä havaitsee, että voi itse, tuolla on jälleen vetoketju avautunut entistä pitemmälle. Ja sinne taas tuo primaasi on jo rynnännytkin tekemään sitten tämän primerin. Ja taas pitää DNA-polymeraasin täällä rakentaa tätä suunnassa 3,5. Näin päin. Se lukee siis mallijuostetta suunnassa 3,5. Ja tuo uusi juostehan sitten syntyy 5,3 muotoisena tässä koko ajan. Näitä tällaisia pieniä kopiointiyksiköitä, tällaisia pätkiä, joissa on aina toi primeri alussa ja sitten sille jatkoa, näitä kutsutaan Okazakin fragmenteiksi, eli Okazakin palasiksi. Mä laitan tohon nyt tämän sanan. Tää on japanilainen tutkija, joka kekkasi, että tää käy tosiaankin näin yllättävän monimutkaisesti tämä DNA:n kopioiminen. Okazakin fragmentti on jokainen tollanen. Kun tänne syntyy tämä kopio toisesta juosteesta Okazakin fragmentteina, se täytyy seuraavaksi sitten viimeistellä, ja sinne oikeasti tulee sitten eräs hiukan toisenlainen DNA-polymeraasi, joka heittelee matkoihinsa nämä primerit, vauhtiradat, ja kun ne ovat kerran RNAta nämä primerit, niin se sitten korvaa ne DNAlla. Ja sen jälkeen sinne tulee myöskin sitten sellainen proteiini kuin ligaasi, eli liimaentsyymi, joka liittää nämä Okazakin fragmentit sitten siististi toisiinsa, että sinne ei jää mitään tällaisia liehuvia helttoja, vaan että koko kopion selkäranka on sitten kunnossa. Siis täällä nämä sokerin ja fosfaatin väliset sidokset aina. Ligaasientsyymi täällä sitten viimeistelee, ja nimenomaan aina tässä fragmenttien rajapinnassa, siinähän se on sitten hetken aikaa ikään kuin poikki tuo DNA-molekyyli. No tässä tuli esille se, että tätä DNAta avaa täällä sellaiset proteiinit kuin helikaasit. Sitten täällä oli siis näiden vauhtiratojen rakentajana primaasi, ja se tekee ne vauhtiradat jostain kumman syystä nyt RNAsta. Sitten täällä oli tuo DNA-polymeraasi, joka on ehkä se kaikkein keskeisin näistä asialla olevista proteiineista. Ja nythän tämä DNA on tosiaankin kierteinen molekyyli. Vähän niin kuin jotkut narut. Et siinä on kaksi juostetta jossain narussa, niin kuin nämä mun ristiin menevät sormet. Ja kun rupeat avaamaan tällaista kaksijuosteista narua sillä, että sä vedät niitä puolikkaita irti toisistaan, niin sehän menee ihan tuhannelle sykkyrälle ja solmuun. Ja niin tässä kävisi DNAssakin, jos sitä avattaisiin yksinkertaisesti näin, että tätä vetoketjua vedetään väkisin auki. Mutta kun siihen tulee jännitteitä, niin niitä jännitteitä käy täällä yksijuosteisen DNAn kimpussa sitten purkamassa sellaiset proteiinit kuin topoisomeraasit.
tai tällainen proteiini kuin topoisomeraasi. Se osaa hiukan löystyttää tuota aina sokerin ja fosfaatin välistä sidosta niin, että se ei, että se pysyy vielä kasassa tämä molekyyli, mutta se pääsee pyöriin ikään kuin sen tukirankansa ympäri. Ja silloin se sykkyrää aiheuttava jännite sitten purkautuu. Eli nämäkin on tämmöisessä hirveän tärkeässä asemassa. Niitä kutsutaan näitä topoisomeraasiproteiineja usein sitten myöskin sellaisella nimellä kuin single strand binding proteins. Eli yksöisjuosteeseen sitoutuvat proteiinit. Tämä on hauska toi proteins, niin se lausutaan teens englanniksi. Tällainen on tämä karmea totuus tästä DNAn kopioimisesta. Voisin vielä tietysti tässä nyt ottaa esille sen, että nyt tämä juoste, jota kopioidaan Okazakin fragmentteina, laitetaan tuohon vaikka kaksipäinen nuoli, on nimeltänsä lagging strand, eli tällainen viipyvä juoste. Strand on muuten juoste. Ja sitten toi vastakkainen juoste, joka pystytään rakentamaan yhtäjaksoisesti, niin sen kopioiminen tietysti käy vähän nopeammin. Ja siitä käytetäänkin nyt sitten sellaista nimitystä kuin johtava juoste, eli leading strand. Lagging strand ja leading strand. Että eipä se nyt ihan hirveän simppeli asia sitten ollut tämäkään. Ja oikeastaan tämän sä voisit yrittää kanssa selittää sitten suullisesti jollekin kaverillesi, tällain puhuen ja piirtäen niin kuin minä. Sen kun osaat, niin tiedät myöskin itse sitten osaavasi tämän homman. Seuraavaksi nyt sitten kerron tässä PCR-nimisestä menetelmästä. Se tulee sanoista polymerase chain reaction, eli polymeraasi ketjureaktio. Siinä hyödynnetään tätä solussa olevaa proteiinikoneistoa kopioimalla DNAta sen avulla koeputkessa. Ja tässä hommassa on nyt sellainen ihana piirre, että tuo DNA-polymeraasi viisveisaa siitä, ovatko nuo alukkeet, eli primerit, RNAta vai DNAta. Toisaalta sitten tässä voidaan käyttää hyödyksi myöskin DNA-polymeraasia, joka on kuumissa lähteissä elävistä bakteereista, nimeltään Terminus aquaticus. Ajatus on nyt sellainen, että jos meillä on jokin DNA-näyte, niin sen irroitetun näytteen emäsjärjestyksestä tiedetään yhtä ja toista. Ja useimmiten tiedetään se, millaiset emäkset tuon näytteen päissä ovat. Tuolla päässä olevien emästen perusteella tajotaan primereita. Niitä saa nykyisin ostaa ihan pullossa. Ja nyt kun tämä alkuperäinen DNA-molekyyli on saatu eristettyä ja sitten niitä primereita hankittua, niin laitetaan ne yhdessä koeputkeen. Sinne koeputkeen pannaan näiden äsken mainittujen lisäksi myöskin sitten vapaita DNA-nukleotideja, siis ihan irrallisia nukleotideja. Näyte kuumennetaan ensimmäisessä vaiheessa lähes kiehuvan kuumaksi. Ja nyt tämän lämmityksen seurauksena tuo kaksijuosteinen DNA-molekyyli halkeaa kahdeksi yksijuosteiseksi molekyyliksi. Mä tässä kuvaan tältä valkokankaalta tällä tavalla manuaalisesti hyvin läheltä, että näet suurin piirtein lukea sitten itsekin. Ja tuossa on toinen yksijuosteinen DNA-puolikas. Se on siis nyt tuossa alkuperäisessä mallissa tuo ylempi juoste. Ja vastaavasti täällä sitten kuvan vasemmassa laidassa on tuo alempi juoste, sen emäsjärjestys. Ja kummankin juosteen kolme pilkkupäässä oleva emäsjärjestys on se, jonka perusteella valitaan primerit. Kun tämä kyseinen koeputki liemineen jäädytetään sitten 45 asteeseen, niin silloin ne primerit kiinnittyvät tuonne asianomaisten emäsjärjestysten kohdalle ihan itsestään. Ne on sen verran lyhyitä emäsjärjestyksiä, että ne löytävät oman vastaparinsa tuolta DNA-juosteen kolmen pilkku päästä. Ja nyt tässä on tuon toisen juosteen alkuun
harmaalla merkitty tuo primeri, siinä on viisi emästä tässä tapauksessa AATCG. Ja sitten taas jos seuraamme mitä tuolla toiselle puolikkaalle tapahtuu, niin tässä 45 asteen lämpötilassa on taas täälläkin primeri asettunut paikalle ja tänne on valittu tämmöinen kuin CCTGG. Nyt kun primerit ovat tuolla paikallaan, tätä liuosta lämmitetään pikkasen, eli tuonne 75 asteeseen, ja se on nyt sitten optimilämpötila Terminus aquaticus bakteerin DNA-polymeraasille. Se alkaa toimia tässä lämpötilassa ja kiinnittelee siellä koeputkessa olevat nukleotidit nyt sitten yksijuosteisen DNAn pariksi, käyttäen siinä inspiraation lähteenä noita primereita eli vauhtiratoja. Ja nyt sitten kun katsotaan mitä tämän tuloksena tapahtuu, niin täällä on syntynyt kummallekin yksijuosteiselle DNAlle vastapari. Tässä on nyt sitten kaksi juosteista DNAta tuon äskeisen primerin jatkona täällä kuva-alan oikeassa reunassa. Ja kun katsomme tuonne kuva-alan vasempaan laitaan, niin sielläkin sitten näkyy harmaalla primeri ja sen jatkona asianomainen emäsjärjestys. Eli on syntynyt kaksi aivan alkuperäisen DNA-jakson kaltaista kopiota. Näitä nykyään sitten pystytään tekemään vähän semmoisella oikeastaan munankeitintä muistuttavalla kodinkoneella tuolla laboratorioissa. Yhden kierroksen jälkeen on kaksi alkuperäisen kaltaista kopiota valmiina ja tähän menee muistaakseni noin 3 minuuttia aina yhteen tällaiseen kierrokseen. Niin, että seuraavassa vaiheessa siellä on 4 kopiota, sitten on 8 kopiota, sitten 16 kopiota ja sitten 32 kopiota. Toisin sanoen, jo tunnin aikana saadaan varmaan 1 000 000 kopioita siitä alkuperäisestä DNAsta. Ja tämä onkin kaiken solubiologisen tutkimuksen ihan sellainen ikään kuin lähtökohta aina, että käytetään tätä PCR-menetelmää, jotta saadaan niin paljon näitä DNA-kopioita, että on millä mällätä.